Ammu sillä haulikolla. Me ollaan näin lähellä. Oi vittu, melkein ajat sen päälle. Nyt ajoin melkein. Oi oi! Ajoi sen toisen päin. Poppasti se yli vaikka. Pomppasi! Tapoin sen. Varaus se hiilostaa ihan perässä. Niin, mutta se ei pysty ampumaan meitä. Koska se ajaa ja sen kaveri kuoli. Nyt se pysähtyy. Niin pysähty. Voi vittu, haaliks loppu pana. Voi vittu, mulla loppu panaukset haalikosta. Mihin vittuun se meni? Se on auto ees. Kuoli. Hyvä.